Kamsahurdia saa tahtonsa läpi. Kapinallisten joukot poistuvat TV-talosta samana iltana, palkkana opposition kannattajien aplodit. Vastoin presidentin vaatimusta kapinalliset eivät laske omia aseitaan. Matkalla heidän rivinsä kuitenkin hupenivat. Osa kapinakaartilaisista otti vastaan tarjouksen lähteä sotimaan Gruusian toiseen kriisipesäkkeeseen Etelä-Ossetiaan. Linnoittautui oppositiojohtaja Siguan kanssa Tbilisin laitamalla olevaan terveyskylpylään. Heti perjantai-aamuna osoittautui, että oleskelu kylpylässä oli kaikkea muuta kuin terveellistä. Ნახშომლები არის მილიციის შენობაში, აქ როგორ წავა? არ არიან ბიჭო ჩვენები. Tilanne nyt perjantaina illan suussa on äärimmäisen kriittinen. Päivällä käydyn lyhyen tulitaistelun jälkeen on astunut voimaan tulitauko, jonka aikana käydään neuvotteluja. Kuitenkin tänne Tbilisin laitamilla olevaan kylpylään majoittautuneet kapinalliset ovat vannoneet, että he taistelevat viimeiseen hengenvetoon asti. Neuvottelujen ajan kapinalliset pitävät tarkkaa vahtia kylpylän laidalla. Itse neuvottelut eivät kuitenkaan johda mihinkään. Yhteenotot laantuvat välillä pariksi tunniksi, vain alkaakseen aamulla entistä rajumpi. Viikkokausien kapina näyttää päättyneen presidentti Kamsahurdian voittoon. Parlamentti ruotii nyt, mitä kriisin aikana todella tapahtui. Ja kuten aina, kadulla toimii voittajan oikeus. Gruusialaiset ja ulkomaailma kysyvät, kannattaako etsikkoaika hukata keskinäiseen taisteluun jo ennen kuin Gruusia on edes itsenäistynyt 70-vuotisesta neuvostovallasta. Näemme Gruusiasta juuri palanneen